Herra Jeesus, kiitos, että saamme olla koolla tässä hetkessä ja haluamme pyytää, että sinä katsoisit meidän sydämeemme ja me saisimme oppia jotakin äärettömän tärkeää sinun rakkautesi meidän elämässämme. Aamen. Joo, mulla on aiheena tämmöinen. Nämä otsikot nyt aina ei ole ihan selviä, vaikka on vähän suppeita, mutta riittääkö Jeesus yksin? Toisen korintilaiskirjeen 3. luvussa, jakeessa 14-18 sanotaan, mutta me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin, katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta. Muutumme saman kuvan kaltaisiksi, kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Ja tässä sanotaan, että Kristuksen katseleminen peittämättömin kasvoin muuttaa ihmistä. Monissa piireissä puhutaan tänään paljon tämmöisistä muuttumisista, kun muututaan pahasta hyväksi. Ja tällainen muuttumisen tärkeydestä. Mutta on kuitenkin muistettava, että ihmisen muuttuminen ei ole mikään päämäärä. Jeesus itse on päämäärä ja hänen seurassaan me muutumme itsestään. Muuttumistarpeen vuoksi tämän ajan kristillisyys etsii kuitenkin innokkaasti uskon hedelmiä omasta itsestään, eikä Jeesuksesta. Ajatellaan, että oma muuttuminen paremmaksi tai hengellisemmäksi tai pyhemmäksi tuo tulosta Jumalan valtakunnassa. Tämä ei kuitenkaan ole Jeesuksen, vaan omaan peilikuvansa katsomista. Jakeessa 14. 15 sanotaan tällaiset sanat. Sillä vielä tänäkin päivänä sama peite vanhan liiton kirjoituksia luettaessa pysyy pois ottamatta, sillä vasta Kristuksessa se katoaa. Vielä tänäkin päivänä, kun Moosesta eli lakia luetaan, on peite heidän sydämensä päällä. No mitä se sitten merkitsee, että katsotaan Jeesusta peittämättömin kasvoin? Jos meidän kasvoillamme on tällainen peite, niin se merkitsee sitä, että se peite oikeasti onkin meidän sydämemme päällä. Se peite merkitsee sitä, että sydämemme ympärille on lain kautta kietoutunut peite, ohuempi tai paksumpi. Ja tämä peite estää meitä sydämessämme turvautumaan Jumalan lupauksiin ja panee etsimään jotakin otollista tai jotain positiivista muutosta omasta itsestämme. Tämä on niin sanottua lainalaisuutta ja se on koko kristikunnan yleisin vankila. Tämä sydämen verho poistuu vain Kristuksen itsensä kirkastumisen myötä. Ja sen kirkastumisen seurauksena Jumalan henki lahjoittaa meille vapauden. Jakeessa 17 sanotaan, sillä Herra on henki ja missä Herran henki on, siinä on vapaus. No meille jokaiselle, joka tulemme uskoon, niin on tällainen semmoinen samanlainen uskoon tulon vaihe. Ja kun ihminen tulee uskoon, niin se tarkoittaa, että hän tajuaa jollakin tavalla olevansa syntinen ja siksi pyytää ja saa syntinsä anteeksi. Uskoon tuloa seuraa usein miellyttävä elämänvaihe, jossa rakkaus Jeesukseen koetaan tunteellisena ja elämä yksinkertaisena ja selvänä. Uskon päämäärä tuntuu silloin olevan sitä, että tuo onnen ja rakkauden tunteen Jeesusta kohtaan voisi aina säilyttää.
Tämä todella tässä alkuvaiheessa riittää. Ja asiat on hyvin, juuri niin kuin pitää ollakin silloin. Tähän elämävaiheeseen liittyy samalla lapsenomainen luottamus ja kuvitelma siitä, että tällaista tämä uskonelämä nyt tulee olemaan loppuun asti. Ja tämäkin on ihan hyvä näin ajatella siinä vaiheessa. Nimittäin tässä vaiheessa synnin ja armon välillä ei ole varsinaisesti mitään paradoksia, koska ihminen ei silloin vielä tajua, mitä laki oikeasti on. Ensimmäinen kriisivaihe. Joskus usein vasta vuosien päästä, kun ensimmäisen rakkauden tunteet ovat väkisinkin himmentyneet ja elämä alkanut asettua jonkinlaisiin tavallisiin uomiinsa, tulee sitten ensimmäinen suuri kriisivaihe. Se tuo mukanaan todellisen koettelemuksen, jossa toiset jättävät pettyneenä Kristuksen ja toiset jatkavat kohti tuntematonta tulevaisuutta Jeesuksen seurassa. Amerikkalaisissa lehdissä oli 2010 vaiheilla mielenkiintoisia tutkimusaiheita vähän semmoisesta aiheesta, että miksi nuoret ihmiset jättävät kirkon ja seurakunnan. Ja niin monet nuoret aikuiset, kun he tulevat niin kuin Jeesuksen tykö ja saavat oppia ja saavat syntinsä jollakin tavalla tajuta. Niin, mutta miksi sitten tulee se vaihe, jossa jätetään kaikki? Kyllä se Suomessakin on samanlaista tänä päivänä. Että ripareilla, kun ajatte trippikouluissa, jos luette lehdestä, niin siellä on aina hyviä käsityksiä. Ja niin kuin sanovat, ne hyvin suuri osa näistä nuorista, että siellä oli hirveän hyvä olla. Mutta sitten kun kasvetaan ja opiskellaan ja mennään naimisiin, muutetaan toiselle paikkakunnalle, jäädään outoon ympäristöön, tulee uusi ystäväpiiri, usko ei jostain syystä enää uudessa tilanteessa kanna. Usko jätetään tai jää itsestään. No miksi näin sitten useimmille tutkittiin sitä, taikka tätä tutkittiin, miksi tämä tapahtuu näin? Ja tulos oli se, että nuoret aikuiset kertoivat pettyneinä, kirkko hylkäsi meidät. Ei tässä vaiheessa enää hylännyt, vaan hylkäys oli jo tapahtunut aikaisemmin. Heille ei koskaan ollut opetettu uskon kasvusta, joka tapahtuu aina kriisien välityksellä. Oli gospelia ja mukavaa toimintaa ja mahtavaa fiilistä, mutta ei opetettu elämää eikä varsinkaan uskoon kuuluvien vastoinkäymisten, kriisien ja vaikeuksien kohtaamista. No niin, tässä ensimmäisessä kriisivaiheessa, kun tunteet eivät enää riitä ja Jumalakin tuntuu katoavan jonnekin kauas, niin hän alkaa vähitellen puhua meille uudella tavalla. Tavalla, jota me emme ehkä ole ollenkaan nähneet Jumalan työnä. Me alamme nähdä oman hengellisyytemme katoavan ja alamme kauhuksemme huomata, että vanhat synnit alkavat taas kiusata meitä. Alkaa yhä selvemmin nähdä itsessään yhä enemmän ja enemmän syntisyyttä ja niiden tähden syyllisyyttä. Ja kun tämä synnin tunto vielä voimistuu, niin alkaa kauhistua ja pelottaa ja tulee terve ajatus, että nyt olisi tehtävä jotakin ja äkkiä. Sitten tulee toinen vaikeus, kun ei oikein löydä ketään, kenelle tästä uskaltaisi rehellisesti puhua. Usein tuntuu äärimmäisen vaikealta mennä kertomaan toiselle, että minä uskovainen en ole onnistunut pääsemään irti synnistä, vaan synti elää edelleen minussa.
Varsin monissa seurakunnissa tämä onkin todella vaikeaa. Näyttää nimittäin siltä, että kaikki muut ovat kasvaneet uskossaan, mutta minussa taas on ollut jotakin mennyt pahasti vikaan. Ja kuinka minä tällaisena syntisenä voin edes olla muiden pyhempien seurassa, joiden elämä näyttää menevän niin hyvin eteenpäin. He ylistävät näyttävästi Jumalaa ja kertovat toinen toisistaan ihanammista rukousvastauksista ja näyttävät pitävän itseään onnistuneina synnistä jo eroon päässeinä uskovina, vaikka todellisuudessa he ovat ihan samassa tilanteessaan. Ja näin kuitenkin kohta ilo uskosta on tipotiessään. Ja silloin herää sitten pakko, sen sisäinen pakko alkaa todella yrittää tehdä asialle jotakin. Aletaan tehdä sellaisia tekoja, joilla koetetaan vahvistaa omaa uskoa. Yrittämällä miellyttää Jumalaa yritetään saada oma kadonnut rauha takaisin. Mutta samalla lain kirous alkaa painaa yhä pahemmin omaa tuntoa. Yritetään toki tehdä parannusta ja taistella pahempia syntejä vastaan ja kovalla tahdon voimalla saada voitto synnistä. Ja vaikka onkin raskasta, me onnettomat sitten jatkamme tätä työtä kuitenkin juuri niin kauan, kun meillä on pienikin toivo siitä, että me voimme tällä tavalla päästä voittajaksi synnistä. Ja liian moni on tänä päivänä jäänyt pysyvästi tällaiseen onnettomaan tilaan, yrittäen epätoivoisesti itse kelvata Jumalalle. Jäänyt siksi, koska mitään ulospääsytietä ei enää näytä olevan, ja koska aivan liian harva nykyään seurakunnassa osaa auttaa syntistä ihmistä sisälle armon evankeliumiin. Maa on täynnä ihmisiä, jotka tahtoisivat tietää, mitä evankeliumi todella merkitsee, mutta eivät sitä enää mistään löydä. Tämähän on aika todellista Suomessa tänä päivänä. Jumala tahtoisi kuitenkin tämän syntikilvottelun tilalle antaa meille aivan toisenlaista lääkettä. Siitä Raamattu opettaa meille muun muassa Sauluksen, eli Paavalin elämän kautta. Paavalihan oli aika radikaali se elämä ennen kuin uskoon tuli. Tässä vaiheessa synnin ja armon ristiriita on valtava. Uskova mielellään jäisi armon alle, mutta laki pitää edelleen vangittuna siihen, että usko on oman yrityksen varassa. Kuljetaan kahta tietä yhtä aikaa ja se on raskasta. Kristuksen rauha ei pääse vallitsemaan sydämessä. Jotakin puuttuu ja sen yhden mukana kaikki. Jeesuksen Kristuksen sisällinen tunteminen. Hän kertoo Galatalaiskirjeessä 1.14. Minä edistyin juutalaisuudessa pitemmälle kuin monet samanikäiset heimossaan ja ylen innokkaasti kiivailin isieni perinnäissääntöjen puolesta. Paavali oli ihminen, joka tahtoi siis tehdä niin sanotusti totta uskostansa. Hän oli tehnyt ratkaisun ja palveli Herraa koko sydämellään. Filippiläiskirje 3:4-6 Paavali puhuu totisuudestaan Jumalan palvelijana. Olen ollut lakiin nähden fariseus, intoon nähden seurakunnan vainoaja, lain vanhurskauteen nähden nuhteeton. Omasta mielestään Paavali siis täytti lain täydellisesti. Hän pursusi intoa Jumalan asialle. Ja hän koki olevansa itsessään vanhurskas, joka varmasti kelpaa Herralle ja kestää myös Jumalan tuomioistuimen edessä. Tällainen mies oli Saulus Tarsolainen ennen kuin Jumala näytti hänelle totuuden. Ja mitä sitten tapahtui tämän seurauksena, siitä kerrotaan Roomalaiskirjeen 7. luvussa.
7. jae. Mutta syntiä en olisi tullut tuntemaan muuten kuin lain kautta, sillä en minä olisi tiennyt himosta, ellei laki olisi sanonut, älä himoitse. No tässä me voidaan nähdä yllättävä asia. Moni ajattelee, että lain noudattaminen pitää meidät irti synnistä. Ja tämä on hyvin yleistä opetusta Suomen kristikunnan kunnassakin, kaikkialla siellä, missä yritetään tehdä totta omasta kilvoituksesta. Mutta ei laki pidä meitä oikealla tiellä. Sen sijaan päinvastoin laki herättää synnin himot, niin kuin sanotaan Roomalaiskirjassa 7:3. Lain täyttämisen yrittäminenkin on sekin oikeasti yritystä saavuttaa omaa vanhurskautta, omaa kelvollisuutta Jumalan edessä. Ja ehkä tiedämme, mitä Jumala siitä sanoo. Hän vihaa sitä yli kaiken. Roomalaiskirje jatkaa 7:8-11. Mutta kun synti otti käskysanasta aiheen, herätti se minussa kaikenlaisia himoja, sillä ilman lakia on synti kuollut. Minä elin ilman lakia, mutta kun käskysana, siis laki, tuli, niin synti virkosi ja minä kuolin. Niin kävi ilmi, että käskysana, joka oli oleva minulle elämäksi, olikin minulle kuolemaksi. Sillä kun synti otti käskysanasta aiheen, petti se minut ja kuoletti minun käskysanan kautta. Eli huomaatko, mikä tässä on tärkeää? Lakia noudattamalla ei opita tuntemaan lakia, koska synti saa lain käskystä aiheen, eli synti käyttää lakia hyväkseen ja lain avulla pettää meidät. Paavali sanoi, minä elin ennen ilman lakia, ja vaikka hän olikin noudattanut sitä pikkutarkasti, niin hän oli silti ollut ilman lakia. Paavali ei siis ymmärtänyt ollenkaan, mitä laki on. Vasta kun pyhä Jumala antoi hänelle silmävoidetta, niin hän sai nähdä, mitä laki oikeasti merkitsee. Silloin hän sai nähdä lain voiman. Laki on voima. Ja tämän lain kautta hän sai nähdä synnin voiman. Ja nyt siis tällainen uskova, joka on elänyt sen ensimmäisen lapsuusvaiheen ohi, on joutunut uuteen elämänvaiheeseen Jumalan edessä, jolloin Jumala on puhunut hänelle aivan uudella, usein aivan yllättävällä tavalla, pannut hänet kohtaamaan lain ja synnin voiman. No mikä lain tehtävä sitten on? Ja kun me olemme alkaneet vähitellen tajuta synnin valtavaa voimaa, mitä me voidaan silloin tehdä? Roomalaiskirje 3:19. Mutta me tiedämme, että kaikki, minkä laki sanoo, se puhuu lain alaisille, että jokainen suu tukittaisiin ja koko maailma tulisi syylliseksi Jumalan edessä. Sitä on lain tehtävä. Kun me olemme saaneet silmävoidetta, eli kun me olemme tulleet syyllisiksi Jumalan edessä, niin sen jälkeen me emme enää kykene puolustamaan itseämme mitenkään. Meillä on vain suuri syyllisyys, eikä puolustusta. No mitä silloin tapahtuu? Mitä Paavali sanoikaan Roomalaiskirje 7:9? Minä elin ennen ilman lakia, mutta kun käskysana tuli, niin synti virkosi ja minä kuolin. Minä kuolin. Hänen oma hengellisyytensä tuhoutui sinä hetkenä, kun hän tajusi, mitä laki oikeasti on. Kun olin itse aikoinani tässä tilanteessa, niin mä tajusin, että minusta ei tullut eikä koskaan tule mitään Jumalan edessä. Samalla kun luulo siitä, että voisin palvella Herraa tosissani ja täydestä sydämestä. Kalleimmaksi aarteeksi tuli Jumalan armo
ja Kristuksen tunteminen. Öivin Andersen, joka on kirjoittanut erinomaisen roomalaiskirjeen selitysteoksen nimeltään Uskosta uskoon, tekee kirjassaan kaksi paljastavaa kysymystä. Ensiksi, uskotko sinä, että sinä voit vielä muuttua? Mieti mielessäsi tätä ja vastaa rehellisesti itsellesi. Uskotko, että voit vielä muuttua? Ja sitten toinen. Uskotko sinä, että sinä voit vielä muuttua Jumalan avulla? Mieti mielessäsi. Ja sitten hän kirjoittaa, jos vastasit edes toiseen näistä kysymyksistä myöntävästi, niin laki ei ole vielä saanut sinussa tehdä tehtävänsä. Sinulla on vielä toivoa itsestäsi. Etkä ole siis vielä kuollut. Kristinuskossa ei ole ollenkaan kysymys siitä, mitä me olemme, vaan ainoastaan siitä, mitä Jumala on ja mitä Kristus on. Jumalan laki sitoo meidät syntiin. Paavali sanoo Galatalaiskirje 2.19, sillä minä olen lain kautta kuollut pois laista elääkseni Jumalalle. Minä olen Kristuksen kanssa ristiin naulittu. Meidän pitäisi ymmärtää, että meidän on päästävä irti laista. Kuitenkin Jeesus itse sanoo selvästi Matteus 5.18, sillä totisesti minä sanon teille, kunnes taivas ja maa katoavat, ei laista katoa pieninkään kirjain, ei ainoakaan piirto ennen kuin kaikki on tapahtunut. Jos me siis alamme kamppailla lain kanssa, niin laki ei tule häviämään tätä taistelua. On siis jäljellä vain se toinen vaihtoehto, se, että laki voittaa meidät, lyö meidät maahan ja tappaa meidät. Ja juuri silloin, kun laki tappaa meidät, silloin evankeliumi alkaa meissä vaikuttaa. Silloin tapahtuu se, mitä sanotaan roomalaiskirje 7.6. Mutta nyt me olemme irti laista ja kuolleet pois siitä, mikä meidät piti vankeina, niin että me siis nyt kuolleina palvelemme Jumalan hengessä uudessa tilassa ja kirjaimen vanhassa. Juuri silloin, kun syntinen ihminen alkaa luottaa armon evankeliumiin, se siis evankeliumi vapauttaa hänet tästä synnin laista. Eikä armon evankeliumi mikään ehdollinen evankeliumi, vaan ehdoton julistus siitä, että jokainen lain tappama syntinen saa täydellisen levon ja rauhan Kristuksen haavoissa ilman ainoatakaan kelvollista tekoa. Tästä hengellisestä kuolemasta ja armosta kirjailija Erkki Leminen sanoo, Jumalan laki teki minusta syntisen, mutta armo teki minusta roiston. Siis vain armon edessä voi tajuta oman syntisyytensä karmean todellisuuden. Eikä Jumala sitä meille kokonaan näytä, ei läheskään. Jos me sen näkisimme, niin me kuolisimme saman tien. Matteus 15.19 Jeesus sanoo, sillä sydämestä lähtevät pahat ajatukset, murhat, aviorikokset, haureudet, varkaudet, väärät todistukset ja Jumalan pilkkaamiset. Tämän me näemme silloin, kun olemme oikeasti armon alla. Kun uskova on päässyt armon alle, voi todellinen rauha vallita meissä. Siis Kristuksen oma rauha, ei meidän. Synnin murskaava todellisuus on nähty ja paettu oman hengellisyyden kuoleman kautta Kristuksen syliin
vain armon varaan. Mutta jatkuuko synnin ja armon taistelu vielä? Minkälainen on ihmisen tila tämän kuolin kamppailun jälkeen? On ainakin täysin turha luulla, että hän olisi muuttunut lopullisesti vapaaksi synnistä kuolemansa kautta. Paavali kertoo siellä roomalaiskirjeen 7. luvussa omasta taistelustaan uskon ja synnin välillä. Hän kertoo niin realistisesti lain kuolettaman kristityn tilasta, että monet uskovat sanovat heti, että ei yhdelläkään tosi uskovalla voi olla tuollaista. Sitten he yrittävät väkisin selittää, että Paavali kuvaa siinäkin elämäänsä ennen Jeesuksen kohtaamista. Mutta juuri alussa luin galatalaiskirjeestä, mitä Paavali kertoi elämästään ennen Jeesuksen kohtaamista, eli hän täytti lain nuhteettomasti. Tässä roomalaiskirjeen 7. luvussa kerrotaan, kuinka hän nyt uskovana miehenä näkee elämänsä. Roomalaiskirje 7:18-24 hän sanoo, sillä minä tiedän, ettei minussa, se on minun lihassani, asu mitään hyvää. Tahto minulla kyllä on, mutta voimaa hyvän toteuttamiseen ei. Sillä sitä hyvää, mitä minä tahdon, minä en tee, vaan sitä pahaa, mitä en tahdo, minä teen. Jos siis minä teen sitä, mitä laki Jos minä siis teen sitä, mitä en tahdo, niin sen tekijä ei enää ole minä, vaan synti, joka minussa asuu. Niin huomaan minä siis itsessäni, minä joka tahdon hyvää tehdä, että jonka tahdon hyvää tehdä, sen lain, että paha riippuu minussa kiinni. Sillä sisällisen ihmiseni puolesta minä ilolla yhdyn Jumalan lakiin. Mutta jäsenissäni minä näin toisen lain, joka sotii minun mieleni lakia vastaan ja pitää minut vangittuna synnin laissa, joka minun jäsenissäni on. Minä viheliäinen ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista? Ajattelepa, jos teidän seurakuntaan pyytäisi tulla puhuja, joka kirjoittaisi itsestään tällaisen rehellisen suosituskirjeen, niin pääsisikö hän puhumaan? Mitä hän kertoisi? Minussa ei asu mitään hyvää. Minulla ei ole voimaa toteuttaa mitään hyvää. En edes pysty vastustamaan pahaa itsessäni. Ja juuri sitä pahaa, mitä en tahdo, minä teen. Paha riippuu minussa kiinni. Olen ruumiissani vaikuttavan synnin lain vanki. Olen viheliäinen ihminen. Tätähän Paavali tässä tuo ilmi. Pääsisikö hän puhumaan? Epäilen suuresti. Paavalissa riehuu sota. Hänessä taistelee uusi ihminen Kristuksessa ja vanha ihminen lihassa. Roomalaiskirje 7:15. Sillä minä en tunne omakseni sitä, mitä teen. Sillä minä en toteuta sitä, mitä tahdon, vaan mitä minä vihaan, sitä minä teen. No teoriassa on helppo ymmärtää tämmöistä taistelua lihan ja hengen välillä, mutta käytännössä ei. Kuinka moni uskova Jumalan lapsi, jonka on ahdistunut nähdessään tämän kauhean taistelun omassa itsessään? On yrittänyt rukoilla ja tehdä parannusta ja karsia pahuutta itsestään ja sydämensä ajatuksista. Mutta kun ei mikään ole auttanut, ovat liian useat Jumalan lapset joutuneet epätoivoon. Kuitenkin tämä on juuri se sota, mitä meissä pitääkin riehua. Se on merkki uskosta ja elämästä pyhässä hengessä. Me tunnen myös monia uskovia, jotka sanovat olevansa periaatteessa ainakin synnittömiksi pyhittyneitä. Mutta Johannes kirjoittaa 1 Johannes 1:8-9. Jos sanomme, ettei meillä ole syntiä, niin me eksytämme itsemme ja totuus ei ole meissä.
Jos me siis päinvastoin tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas niin, että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Tunnustamme syntimme. Se on kreikaksi homologe, mikä merkitsee siis sama plus puhua, siis puhua yhtä pitävästi. Eli meidän olisi oltava samaa mieltä Jumalan kanssa siitä, mitä hän sanoo meille meidän synneistämme. Esimerkiksi roomalaiskirja 3:10-12. Ei ole ketään vanhurskasta, ei ainoatakaan, ei ole ketään ymmärtäväistä, ei ketään, joka etsii Jumalaa. Kaikki ovat poikenneet pois, kaikki tyynni kelvottomiksi käyneet, ei ole ketään sitä, mikä hyvää on, ei yhden yhtäkään. Kuinka joku voisi sanoa olevansa edes jotakin? Puhumattakaan kunnolliseksi muuttumisesta Jumalan edessä. Jesajakin näki saman asian jo 2600 vuotta sitten ja kirjoittaa Jesaja 64:6. Kaikki me olimme kuin saastaiset ja niin kuin tahrattu vaate oli kaikki meidän vanhurskautemme. Ja kaikki me olemme lakastuneet kuin lehdet. Ja pahat tekomme heittelevät meitä niin kuin tuuli. Sellainen oli Jesaja itsekin. Vielä lain alla kulkeva ja omaan yritykseensä panostava uskova epäilee, voiko uskova ihminen olla tällainen syntinen. Jos me emme tätä näe, jos me emme tätä itsestämme näe, niin emme ole vielä koskaan kohdanneet Jumalan pyhyyttä. Kaikki meidän oma hurskautemme on täydellistä illuusiota ja liasta tahriintunutta valhetta Jumalan edessä. Näin näkivät ihmiset Paavalin aikana ja sellainen oli Paavali itsekin. Nyt herää kysymys, mitä meille sitten jää, kun omaan itseemme ei jää mitään edes kelvollista? Mitään, mihin voisi edes katsoa? Meille jää Kristus. Vain hän, Jeesus, joka on kaikki kaikessa, ei mitään muuta. Ja jos yksin hän ei meille riitä Jumalan edessä, niin emme me tule kestämään uskossamme loppuun asti. No mikä on ratkaisu tähän synnin ongelmaan? Meidän olisi hyvä ymmärtää, kuinka pyhä Jumala suhtautuu meidän syntiseen tilaamme. Ja nyt älkää ajatelko, että kyllä Jumala ymmärtää. Siis ei todellakaan, vaan hän tuomitsee pyhässä vihassa kaikki meidän syntimme. Kun me tämän tajuamme, niin meistäkin voi olla hirmuista nähdä kaikkea sitä syntiä, kateutta ja riitaa, ylpeyttä, kaunaa, katkeruutta, penseyttä, itseriittoisuutta ja vaikka mitä omassa sydämessämme. Voi olla, että me olemme suhtautuneet tähän kaikkeen tähän asti aika leppoisasti. Kun ei ole ollut muuta mahdollisuutta, niin olemme ikään kuin vetäytyneet vastuusta. Mutta nyt me näemme totuuden, kun Jumala on avannut meidän silmämme ja näyttänyt meille meidän syntimme hänen pyhyytensä edessä. Ja nekin tosin vain osittain, ei siis pohjaan saakka, ei läheskään. Ei se riitä, että me toteamme siis leppoisasti, että kyllä isä ymmärtää lapsensa synnin. Jumala ei hyväksy. Raamattu sanoo, että meidän on oltava täydellisiä niin kuin Jumala itse. Me voimme yrittää katua, mutta ei sekään, ei edes itsessään ole puhdasta. Jopa meidän katumuksemme epäpuhtaus aiheuttaa sekin kadotustuomion. Puhtaimmatkin katumuksen itkut ja kyyneleet tarvitsevat nekin tulla pestyksi Jeesuksen verellä. Mutta juuri silloin, kun me olemme tässä tilanteessa, missä nyt olen kertonut,
Silloin Jeesus ristiinnaulittuna ilmestyy meidän silmiemme eteen, pyytää katsomaan itseään. Hän näyttää meille verihaavansa. Ja tietenkin perkele seisoo vieressä ja kuiskaa, että älä nyt tuommoista usko, se on aivan liian helppoa, jatka taistelua. Mutta ei todellakaan sellainen aikamme valloittava evankeliumi, mikä kertoo ihmisen mahdollisuuksista tulla joksikin, siis synnittömäksi. Ja tässä on se suuri synnin ja armon paradoksi. Israelin kansa on koko historiansa ajan napissut Jumalaa vastaan. Vanha testamentin järisyttävän julmat kertomukset Jumalan kohtelusta kansansa kohtaan kertovat vain siitä, kuinka kauhistavaa on synnin todellisuus tässä maailmassa. Mutta myös siitä, kuinka alhaalla kulki jo vanhan testamentin aikana Jumalan armo Kristuksessa. Sen sanoo meille esimerkiksi Jeremian kirja 3.13. Ainoastaan tunne rikoksesi, että olet luopunut Herrasta, Jumalastasi, ja juossut sinne ja tänne vieraitten Jumalain tykö, kaikkien vihreiden puiden alle, ettekä ole kuulleet minun ääntäni, sanoo Herra. Syntiensä tunteminen ja sitä seuraava tunnustaminen Jumalalle on aivan keskeinen asia. Se ei tarkoita sitä, että me tiedämme olevamme jotenkin syntisiä ja rukoilemme ylimalkaisia rukouksia, joissa tunnustamme syntejä, jotka eivät oikeasti kauhistuta meitä juuri ollenkaan. Ainoa vaatimus, mitä Jumala on ihmiselle antanut, on se, että ihminen Pyhän Hengen avulla tuntee, näkee ja tunnustaa syntinsä hänen edessään ja suostuu vastaan ottamaan hänen armonsa. Paradoksaalista kaikelle ihmisjärjelle on se tosiasia, että suurin syntinen, siis se, joka näkee syntinsä todellisimpana, eli äärettöminä, saa olla lähimpänä Kristusta, saa olla syntinen ja vanhurskas yhtä aikaa, ja tällaisenaan, siis juuri tällaisena, saa olla rakastettu. Tässä on hyvä esimerkki ollut jossain, en muista enää missä, mutta kaikkein räikeimmillä ja radikaaleimmalla tavalla tämä synnin ja armon paradoksi tuodaan esille vanhassa testamentissa. 3. Mooseksen kirja 13. luku. Siinä kerrotaan, mitä on tehtävä silloin, kun joku ihminen saa pitalitartunnan. Pitali oli siihen aikaan kauhea sairaus ja merkitsi sitä, että tauti on tullut Jumalalta rangaistuksena ihmisen synneistä. No näin samalla tavalla vielä 1700-luvulla ajateltiin Suomessakin. Vanhassa testamentissa synti ja sairaus on aika päällekkäisiä käsitteitä. Pitali on synnin vertauskuva. Sitä sairastavan täytyi karkottaa muiden ihmisten keskuudesta leirin ulkopuolelle kärsimään ja odottamaan kuolemansa. Missä vain he kulkivat lähellä muita ihmisiä, oli heidän huudettava lakkaamatta, saastainen, saastainen. Mooseksen laissa kerrotaan, että jos joku on saanut pitalitartunnan, on hänet vietävä papin luokse tarkastettavaksi. Ja jos pappi huomaa, että tauti on pitalia, on hänen eristettävä potilas ja julistettava hänet saastaiseksi ja karkoitettava hänet leirin ulkopuolelle. Samalla tavalla jokainen syntiin sairastunut ihminen on joutunut Jumalan kansan ulkopuolelle, eikä tästä ole mitään mahdollisuutta parantua. Siihen voi auttaa ainoastaan evankeliumi, joka on niin hullutuksen evankeliumi, kun olla ja voi, se, että synti tulee vielä suuremmaksi, niin suureksi, että ei mitään terveyttä tästä pitalisesta enää löydy. Ei paikan paikkaa. Hän on aivan kokonaan. Ja silloin
kun pappi taas vanhan testamentin tekstissä tarkastaa ihmistä, ja jos hän näkee, että tämän ihmisen sairaus, spitaalisairaus on päästä jalkoihin asti, että ei mitään tervettä paikkaa hänestä löydy, niin silloin on tämä ihminen muuttunut siis oli valkoiseksi teki ihmiset. Siellä sanotaan, että jos on tämä pitali tartunnan saanut, niin sitä koetellaan ja viikon välein katsotaan, mihin se muuttuu. Mutta sitten jos potilas on, tai ihminen on muuttunut kokonaan valkoiseksi, niin hänet on julistettava puhtaaksi. Eli jos on syntinen, mutta ei, että hänessä olisi vielä silloin jotakin hyvää, jos ei ole kokonaan syntynyt. Mutta tämä kohta on mua hyvin paljon puhutellut, ja mä oon pysähtynyt tähän niin monta kertaa, ja jos olet ollut pitalinen, 10% viedään papin luo ja hänet saastaiseksi julistetaan, ja 90% samalla tavalla. Mutta jos on niin kokonaan pitalin peitossa, että ei ole yhtään mitään tervettä paikkaa, niin silloin tämä potilas onkin julistettava terveeksi. On yksi asia, mikä suorastaan jyrää alleen kaiken muun taivaassa ja maan päällä. Asia, minkä edessä kaiken muun on vaiettava, pysähdyttävä, kuoltava. Se on anteeksi antamus Jeesuksen veressä. Sen tähden juuri karitsa, joka on teurastettu, on arvollinen saamaan voiman ja rikkauden ja viisauden ja väkevyyden ja kunnian ja kirkkauden ja ylistyksen. Paavali sanoo tämän tosiasian, Roomalaiskirje 7:25. Kiitos Jumalalle Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Niin minä siis tämmöisenäni palvelen mielellä Jumalan lakia, mutta lihalla synnin lakia. USA-käännöksessä sanotaan, minun sisimpäni noudattaa Jumalan lakia, mutta turmeltunut luontoni synnin lakia. Minä, juuri tämmöisenäni, syntisairaana, houkkana, heikkona, pienenä ihmisenä, palvelen Jumalaa. Tämä on kuulkaa aika kova tie saada käsittää tätä. Meidän elämässä on asioita, joita me emme kerta kaikkiaan pysty muuttamaan, mutta ne eivät silti anna lupaa minkäänlaiseen synnin tekemiseen. Juuri siitä jää meidän sisimpäämme valtava ristiriita, sovittamaton paradoksi, jonka kanssa joutuu elämään. Mutta juuri tämä on se kipupiste, minkä tähden me niin kovasti tarvitsemme Jeesusta. Ja miksi hänestä tulee meille oikeasti rakas? Jos me emme pysty ymmärtämään ja hyväksymään tätä tosiasiaa, että me olemme yhtä aikaa syntisiä, siis 100% pitalin peitossa, niin me emme selviydy loppuun asti. Kun katsomme itseemme, näemme syntiä ja joudumme epätoivoon. Kun katsomme Kristukseen, me näemme armon ja vapauden. Roomalaiskirjeen seuraavan luvun alussa 8
1-2 vakuutetaan. Ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Kristus Jeesus on vapauttanut meidät elämän hengellä, siis vapauttanut elämään tämmöisinämme hänen kanssaan. Ja tämä käy siis toteen silloin, kun me tajuamme, että meissä itsessämme ei ole mitään hyvää, joka kelpaisi Kristukselle. Niin Jeesus on vapauttanut meidät elämän hengellä. Eletään tämmöisenä hänen kanssaan. Johannes 2:1-2. Lapsukaiseni, tämän minä kirjoitan teille, ette syntiä tekisi. Mutta jos joku syntiä tekeekin, niin meidän on puolustaja isän tykönä Jeesus Kristus, joka on vanhurskas. Ja hän on meidän syntiemme sovitus, eikä ainoastaan meidän, vaan koko maailman syntien. Mitään muuta todellista voimaa ei meillä ole kuin vain tämä voima, evankeliumi siitä, että Jeesus on minun syntieni sovitus. Tämä on se, mistä Paavali sanoo roomalaiskirjeen 1. luvussa, että evankeliumi on Jumalan voima. Mutta tänä päivänä on myös syytä kertoa, että ei mikä tahansa evankeliumi, vaan juuri se evankeliumi, mikä kertoo meille Golgatan rististä, Jeesuksen verestä ja yksipuolisesta armosta Kristuksessa. 3. Mooses 3. kirjan, siinä kerrotaan, vielä palaan siihen hetkeksi. Ja jos, siis tämän, jos, ja jos pitali puhkeaa ihossa niin, että se peittää sairaan koko ihon, päästä jalkoihin asti, mihin pappi katsookin. Ja jos pappi tarkastaessaan huomaa pitalin peittävän koko ihon, niin julistakoon hän sairaan puhtaaksi. Hän on kokonansa muuttunut valkoiseksi ja on puhdas. Vain pyhän hengen läpivalaisu Kristuksen ristin edessä voi tehdä ihmisestä täysin pitalisen, täysin syntisen ja täysin saastaisen. Pyhän hengen varsinainen työ onkin näyttää todeksi tämä pohjaton turmelus. Mutta ei vaan sitä, vaan myös samalla Kristuksen ääretön vanhurskaus. Me olemme puhtaat siksi, että meidän sisäinen turmeluksemme, koko olemuksemme peittänyt synnin kauhistava sairaus peittyy nyt karitsan valkaistuihin, vedellä valkaistuihin vaatteisiin. Meidät on julistettu vanhurskaaksi ja puhtaiksi, ja siksi me olemme puhtaat. Ja tässä on kuvattu se, mitä sanotaan, että Jumala vanhurskauttaa jumalattoman. Mutta sitten huomaa vielä seuraavissa jakeissa 14-15. Mutta niin pian kuin hänen ilmestyy liikaa lihaa, on hän saastainen. Ja kun pappi huomaa liian lihan, julistakoon hän saastaiseksi. Liika liha on saastaista, se on pitalia. Ja jos mekin alamme parantua syntisairaudestamme ja meihin ilmestyy jotain tervettä, jotain omaa hyvää, niin me emme enää ole vain armosta pelastuvia, koska pelastus on vain armosta.